Hyvää huomenta Kootti ja Kap. Ollaan eka päivää tässä heräämässä. Lähdetään tyttöjä just herättää. Katsotaan miten ne voi täällä. Herääkö ne miten vai mikä on tilanne? Anne herättelee heti aamusta tyttöjä. Ne on tosi pirteinä siellä. Huomenta prinsessa. Kato, te ootte noin pirteinä. Voi ku kiva. Saanko mä kysyä yhden kysymyksen? No, ootteko te nukkunut? Ollaan. Hyvä. Kiva. Teillä on ihan kivoja juttuja, ei siinä mitään. Kuuluuko se kaikki ton? Sitten lähdetään välillä safkaamaan. Perussetti, että lähdetään dösällä tai sitten välillä sporallakin. Ja jees meininki. Näin se menee. Hyvä safkaa. Mitä meillä oli safkana? Kebabia. No mut se oli Sama asia. Tuo ryhmärämä menee jo tuolla edessä, eiks niin? Joo. Jaha, nyt ollaan jo aamupalalle päästy sentään. Kaikki tuli aamupalalle syömään ja tässä taas meno jatkuu. No niin, nyt ollaan menossa Bolsungurin matsiin ja tytöt valmistautuu bussipysäkillä tähän omiin tuuletuksiinsa. Katsotaan mitä sieltä alkaa kohta tulee. Ainakin pirun hyvä meininki on ja... Ok. Oh, great game. Cheers. Tack så mycket. Tack för läggen. Tack. Tack för läggen. Tack. Yes. Hieno meininki. Mikä? Niin, eka matsi päättyi, hävittiin 1-0. Vähän taas kyseenalainen maali tuli. Ei se haittaa, meidän pelit jatkuu. Ja aika mennä Hedenin tonne kattoo mikä siellä on meno, jos lähdetään taas syömään. Että pidetään välillä vähän hauskaa. Niin nyt ollaan tultu Heden Centeriin. Täällä on hyvä meno. Ollaan vielä pari tuntia tai tunti täällä ja sitten lähdetään valmistautumaan syömiseen ja tuttujakin täältä löytyy. Ok. Paljon on tapahtumaa. Todella hyvät safkat kaikki löytyy täältä. Ihan helmi juttu. Ja osa tytöistä tullut vähän syömään jädetä. Täällä on kivat jätskintekokoneet. Täältä saa vaikka mitä. Ei huono. Niin, onks tää jätkä? Is this boys room? No, it's girls. Girls. And this pretty. Too messy. No, ei vaan. Yes. Jotain hito jees. This would be great atmosphere, I think. Yeah, I mean they have fun here. Yeah. A few have their own. Yeah, To blow. exactly. If you have- Upload them. But here's the other one that you can rent. This is, yeah. And they're pretty thin as well, as you can tell. Yeah, but if you rent like two of them, you Yeah, can put it on if you top. have to, yeah, absolutely. That would- All right. Joo, nyt ollaan hirveä häslinki. Jollain on rannekin unohtunut, kun sitä ei saanut ottaa kädestä irti, mutta joku on sen ottanut. Siellä tuli suoraan dösää, mutta ei ehkä kerätä. Ei kerätä.
otan teistä vähän fotoa. Esimerkiksi Elsasta. Sen kun mä nyt tässä Elsa, sä et tiedä mikä sun takana on. Hei Daniel. Alright, sitten ollaan aamulenkillä. Vähän hiljasta ollut takana verrattuna eiliseen menoon. Silti tytöt tuli hienosti jaksaa vielä juosta tässä. Tänään on ottelu, eka matsi on 13.40 ruotsalaista Helsingborgia vastaan. Helsingborg hävisi ekan matsin Knivstalle 3-0. Katsotaan, tässä vähän testataan meidän tasoa nyt tänään. Nyt ollaan tullut Sika klubin peliin. Pojat on menossa 32 ja 16 joukkoon, jos ne voittaa tänne. Ollaan kaikki tytötkin on täällä meissä kannustamassa. Peli alkaa ihan justiinsa. Me ollaan jo tiputtu koko hommasta, mutta ei silloin väliä. Kannustetaan muita ja pidetään ihan sairaan hauskaa. Tästä se lähtee. Sitten on vuorossa pilkkuskaba. Mitäs nämä meidän tytöt? Jaksaako ne vielä täällä kattoo matsi? Kaikki on jo nälkäisiä ja ottelu vaan venyy. No ei se haittaa. Klubi vietää helposti. Kohta alkaa. Alkaa olla ratkaisupaikat Aiko klubimatsissa. Meillä on hirveät kannustajat täällä, eiks niin? Joo. Tosi jees. Siinä on Aiko vika vetäjä. Katsotaan miten käy. Mä en näe yhtään tuleeko sieltä maaliset vai ei.
Klubi! Good match. Big round of applause for Will perform game. And congratulations to HAK Helsinki for advancement to the semi-final.